Un beso a mí, Mary Family. Mary. Tähän on taas semmoinen kuntakki, kun tämä toinen tulee läpi tänne. Niin kuin... Ja sekin meni huomioon. Mm-hmm. Mutta tämä epäilee, että se on huomioon. Mä katsoin, että se meni tuonne huomioon. Mä katsoin, että se ei ole huomilla. Mä mietin, että jos ottaa tältä puolta, niin mulla ainakin asteriksi kannattaa tuohon kauimmasta.